Joo, tervetuloa takaisin. Katso vesihirviä. Eiku. Vesihirviä. Onks tääkin tämmönen butsle? Ups. Mitä tota teki? Toi on tähän Nightmare. Tuli ihan M. Night Shyamalanin kylä mieleen tosta. The Village. Freddy Krueger. Okei, okay, iltoin. Hagen's Word of Wisdom. If you can't solve a problem, just ram headlong into it. Mä yrittänyt sitä jo. Yritä kovemmin. Kokeillaan uudestaan. Nope. Hei, tää. Mutta jos sun pitää mennä suoraan siihen. Siihen, että osut siihen kirjaan. Hei. Nope. Joten mä veikkaan, mun pitää mennä... Takakautta. Niin. Mun pitää vaan päästä... B-rapun poiki. Mitä? Ei mit... B-rapun poiki. Funny guy. That's why I kill you last. Joo. Okei. Okay. Mä tiedän. Bush, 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 bush. Eikö tommonen... Meitsä vähän nopeammin. Eikö toi looginen toi, että se jarruttais niinku? Ai mikä? Jos sä imet ilmaan, että se jarruttais. En osaa sanoa. Se on aika loogista. Hetkona, miten helvetin päin tää... God damn it. No niin, työnnä. Hyvä. Noniin. Kävi tuuri hetteinä. Push it some more. Mieti, jos mä olisin työntänyt sen tuolta oikealta vasemmalle. Sellainen. Ihan hyvä, että et työntänyt. Fuck me. Noin. Nice. Nyt on se viimeinenkin kirja. Too easy. Siis toi, too easy. Toi on ihan vitun turhaa. Siis, meillä on kirjastokirjat overdue, käy hakemas. Siis, niin no. Ootsä pelannut ikinä sellaista peliä kuin Unepic? Olen. Se on ihan vitun hieno tekele. Se on aika erikoinen. Se on aivan saatanan siisti. Ootsä kuinka pitkälle? Ootsä pelannut läpis? En. Alku ehkä tunnin kaksi. No siis sun pitää pelaa sitä lisää, koska sanotaan näin, että siinä kohtaa kun Dr. Zoidberg juoksee ruudussa, niin sä oot silleen what the fuck is going on. Okei. Mut siis tota, on aivan loistava setti. Et siellähän on just tämmönen side missio, missä niin kun täytellään lomakkeita. Siellä on kolme eri kerrosta ja sitten juokset sieltä luukulta toiselle, käyt täyttämässä formia, kun sun puuttuu formi A ja B tästä ja tosta ja vittu se on raivostuttavaa. Sieltä se on jotain ihan yber hyvää muistaakseni vaan. Se on helvetin hieno peli. Siinä on niin paljon sellaista rikotaan neljättä seinää ja muutenkin se hurtti humoria. Niin... Joo, kun siis sehän pääsankari revitää sinne oma ulo, tai sinne niinku, mihin vittuun se meneekään ja se on niinku, että hei mä oon vähän niinku pelissä. Niin. Just näin. Noni. Kiitos. Epona pisti vastaan. Epona oli sellainen. Vittu toi näyttää tältä keppihevoselta. Kato nyt. Ei liikukaan. Sillä ei ole jalkoja. Näyttää sitten sillä ei ole jalkoja ollenkaan. Joo, siis se on tämmönen keppihevonen ja sit toi täti on siinä. Nällälälälälä. Jos sillä oli tungettu Aisa persuksiin. No joo. That mayor of ours is real piece of work, isn't he? Kyllä. Joo. Totta kai. You're my favorite person. Sturgeon! Yo, yo, here I am. Ai, onks täältä kaveri, ketä palauttaa nää hyllyy vai? Näköjään. Okei. Okay. Yes, haistan vittu. Mun on pitänyt käydä kirjastossa. Mun pitäis käydä kirjastossa hakea uusi kirjastokortti. Ihan vaan sen takia, että... mitä mä kuulin, siellä pystyy nykyään vuokraamaan pelejä. Kyllä! Mun on tehnyt mieli pitkään käydä niinku kattoo, että mitä sieltä löytyy. Mä en uskalla mennä sinne, mä oon vieläkin varmaan monta sata euroa velkaa, kun mä en ole palauttanut yhtä kirjaa. Mä veikkaan, että tää on väärä... Itse asiassa tää ei ollutkaan väärä paikka. This is correct. Itse asiassa kirjoista, jotka unohtu palauttaa. Meillä oli... Mä asuttiin Vantaalla joskus 80-luvulla. Et oisko 90... Back in the 80s. Joo, ja... Oisko ollut joskus 2000. Taisi olla 2000. Mä huomasin, että meillä oli sarjakuva. Se oli joku Asterix-sarjakuva. Ja se oli Vantaan kirjastosta. Faija kävi palauttaa se. Semmoinen vajaa parikymmentä vuotta myöhässä. Tuliks sakkoja? Muistaakseni ei jopa tullut. Ennen vaan totesi, että hyvä, että palaat. Tää on niin pitkään ollut lainattuna, että ei enää edes... Että ne on jo unohtanut sen. Ei oo kirjoilla enää. Niin. Ei vittu.
Yeah, whoops. Huh? Aika paska. Secret Mystery Panel, vittu mulkku. Joo. Ho, wasn't that fantastic? Now then, back to being dead. Recover the tool. You tool. Ah. Okay. Well, not my hip, okay. My whatever. Oliks me nyt sit niin kun... Me ollaan täällä alhaalla. We're trapped. Ipa. Oh shit. Oh wait. Oh nice. We're going out of here. Kuolkaa kaikki. Penisvitsit. Penisvitsi. Nyt menee ohi. Tatti. Se, että what? Mä en oikein hiffannut. Joo, mä huomasin. I don't get it. Mieti kaksi kertaa, että avaaks mä vai eiks mä avaa. Ehkä ois ollut vaan parempi. Give me the flippers. Oho. Kone. Totte äkäsen nice. Päällä. Mitäs mä lyön teitä? Lyön suakin. Apuva, apuva. Skiukusin murkuin, ne heittää niinku hampaitansa. Hampait. Johan ne hampaat. Oh damn, mä tapoin sun kaveris, mitäs mieltä sä oot siitä? You kill my friend now, I kill you. Et nähtävästi yhtään mitään, koska sä oot kuollut. Iso spawnava arkku, by best. Ah, flippers. Ei ollut Zora flippers, god damn it. No kun Zora... Mä itse asiassa mietin, että tässä pelissä ei edes taida olla Zoria. Mitä sä muuten sanotaan? Zorat vai Zora? Zora. Zorit. Zoria. Zora. Zoraa. Zora. Mikä on niinku Zoran monikkomuoto? Zoras. Ei englanniksi, vaan siis suomeksi. Jaa, kuule, vaikea kysymys. Onko se Zoria? Ei, vittu voi olla. Kuulostaa niin typerältä. Suomen kieli on typerää. Niin jo. Jos mä saisin päättää, niin mä asuisin Jenkeissä. Jätkä pääs uimaan yli siitä. Jaha, tietenkin mä pääsen uimaan, mulla on ne flipperit. Tii vois uida. Vois asua Jenkeissä Suomen edulla, se olisi niinku järkevää. Niin, no. Tällä hetkellä sinne ei kannata mennä. No joo, ei vittu Trump Nation, for fuck's sake. Niinku... No joo, en mä edes lähde tolle vittu. Hei, kaveri vittu parlamenttien erostyyliin vittu. Joo joo, siis... What the fuck, man? Mä totesin, että fuck that noise. Joo, kyllä. Ne niinku oli silleen, hell no. Vittu. Jätetään uppoava laiva. Kyllä. Siis... Siis se on ihan uskomaton, miten sen äijän suosio tipahti. Jep. Niinku ennätysajassa. Vittu kaksi viikkoa vai mitä? 8 päivää. 8 päivää. 8 päivää se kerkesi. Siinä kohtaa on vedetty niinku aborttilait uusiksi vittu. Kaikki mahdolliset avustukset mitä on maailmalla ja tappaa satoja tuhansia naisia sillä, että kieltää avustuksen vittu. Mulla. Joo ei. Kato. Eikö tää näytä just siltä? Näyttää just siltä, että se menee pommi. Vittu mitä paskaa. Siis... Se oli suutari, se pommi laita uusi. Juu en. Onks täällä jotain? Mut joo, kyllä se on vittu semmonen saatana. On se kyllä vittu semmonen sankari, että ei hyvä luo. Mä en niinku... En mä käsitä mitä niitä... Siis okei, siis... Ne valitsi toisen pahan kahdesta pahasta. Niin. Mut niinku valitsi se vittu pahemman paha. Niin. Toisaalta... Mä alunperin niinku ajattelin, että no okei, että... Sen tänne... Vältetään ehkä toi... niinku sodat ja tällaiset sen takia, että... Putin ihan ei tykännyt Clintonista yhtään. Niin, okei, Venäjän kannalta ehkä parempi, että on toi Trump, mutta mitä enemmän se niinku avaa suutaan, niin sitä varmemmin mä oon varma, että kohta tulee joku kolmas maailmansota. Ihan varmasti. Ja siis se ei oo niinku USA-Venäjä, vaan se on niinku World War. Pyhä, siis se on pyhä sota siinä vaiheessa. Siis vittu oikein. Mut sekin just, että mikäs leffa se oli, kun mä katsoin just? Niin siis se on tää 100. Siellähän on käynyt just ydinsota maapallolla. Niin siis tää, missä ne... Pudotetaan sieltä arkista. Joo. Se on ihan helvetin hyvä sarja. Joo, mulla just aloitin. Tai itse asiassa eka kausi taitaa olla aika lopussa. Joo, mä katoin ekan kauden Katoin sen. Sit mä aloin katsomaan toista kautta Jenkki Netflixissä. Ja sit se oli vaan sellainen, että... Zoink ei toimi enää Jenkki Netflixissä.
No koska niin. Mediahintti vaan päätti, että sä et enää, me ei enää haluta toimia. Kuulostaa tosi hyvät mediahintti. No se on mediahintti. niin, mutta... No. Suomalaiset tai mediahintti. Juu. Mutta oli aika vitun bullshitti. Ja sitten mediahintti on vielä semmonen, että nykyään siitä pitäisi maksaakin. Niin ei nyt kovin mairittelevat niinku tilastot, että jos se ei edes toimi. Niin, no joo. En viitti lähteä ottamaan riskejä, jos se nyt ei toimi. Mutta nyt sieltä tuli se toinen kausi, mikä on ihan jees. Okay. Se tuli myös Suomen puolella. Mutta sehän kertoo just nimenomaan näistä maailmanlopusodista, että kolmas maailmansota on käyty nukella ja vähän radiationi joka puolella. Everybody's fucked. Katsotaan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa, mä tarviin yhden vielä. Mihin? Yhden sydämen. Saanko toi tutakas, kun sulla on 10? Joo. Okei. Okay. Ihme munapää. Niin. Ei mulla oikeastaan muuta. Ihme munapää. Ensi kerran. Ai, onko se sen aika on? Joo. Selvä. Tässä kohtaa voisi olla happihyppely. Mä taidan hukuttautua.